Tervetuloa joulukalenterin luukkuun 9. Moikka vaan! Ja hei, kuulkaas, mulla on tässä tämmönen uusi mikrofoni! Ui! Se on hieno ja nyt pitäis kyllä kuulua ääni vähän paremmin. Mitä vittua? Hei, ovikellossa! Mitä vittua? Kuka helvetti siellä? Kävikin näin, että oikeesti tuli pussillinen videoita tähän perattavaksi. No perkele! Tulikin ohjelmistoon sitten muutos sitten tähän jaksoon. Katsotaan sitten, mitä näissä tässä pussissa on. Tää tuli varmaan tuota Ylöjärven suunnasta. Siellä oli varmaan jotain tonttuja käymässä sitten, joo. Katsotaanpas nyt sitten, mitäs täältä löytyy. Star Wars 1, pimeän uhka. Oi, herkku. Sitten meillä nyt Star Wars 2. Noni, kloonien hyökkäys. Mahtavuuksia. Oi, lumikki ja 7 kääpiötä. Noni, se on joo, tää sopii juuri meikäläiselle kyllä tämä kuin nyrkkipää. 101 dalmatialaista. Oliver ja kumppanit, ai vitsit, kyllä nyt kelpaa. Nyt on tontut kyllä ollut todella tarkkoja nyt, koska Vilo on ollut niin kiltti, niin saa tämmösiä herkkupaloja, kuten Spice World ja Peter Pan. Joo. Sitten mitä sitten yllätyssäkistä löytyy? Taru Sormusten herrasta. Kunnon VHS kuule. Tää alkuperäinen VHS, mikä silloin julkaistiin joskus. Ties kuinka kauan sitten. Viidakkokirja. Oi saamari. Voi perhana. Viidakko Vekara Juuso. Mun ihan oikeesti piti puhua ihan muusta, mutta ovikello soi. Mä en todellakaan suunnitellut tätä. Että, siis nää on Taru Sormisten herran kaksi tornia ja sitten aristokatit, kyllä. Nää tuli tosiaan, ne oli heittämässä roskiin tuo Ylöjärvellä, siis niin, mun veljen pojan äitin vanhemmat sitten oli heittämässä näitä roskia, kysyi, että hei Ville, kun sä teet näitä tämmöistä video-ohjelmaa, niin haluatko sä ottaa tämän? Mä otan, no joo, mä voin ottaa, niin. Mä pystyn nää sitten kyllä niin kuin realisoimaan, ettei niitä tarvitse roskia heittää sitten, mutta joo, tämmönen jouluyllätys täältä tuli kyllä. Leijona kuningas kakkosta, ja kyllähän varmasti kaikki kanavan seuraajat tietää, kuinka paljon meikäläinen digaa tämmöisistä herkuista kyllä. Fröbelin palikoita, jumalauta, lastenfine basiliirimestari etsivä. Oi, mitäs? Harry Potteria, poikaa ja ilvestä. Siis tästä ei paljon parane kyllä niinku ylläri herkkusäkki. Ai, Beethovenin toinen. Beethovenin kolmas. Olitko täällä? Täällä oli akuankkavideo, joo. Täytyy sanoa tästä Beethovenin toisesta, jos semmonen tulee, niin täytyy sanoa se, että oltiin kuvaamassa Pelonmetsä kolmosta joskus, ja Cats Match lähti kesken kuvauksen Pelonmetsä kolmosen kuvauksista, lähti sitten elokuviin katselemaan mieluummin Beethovenin toista, kun kuvasi meidän kanssa Pelonmetsä elokuvaa. Semmonen tuli mieleen. Oho, ja ai, miekka kivessä. Kyllä nyt tulee koko perheen elokuva. Siis mun täytyy sanoa, että mä en ole ikinä kyllä näitä tämmösiä nähnyt. Ja kyllä mä voin sen vannoa, että en tule kyllä katsomaankaan.
ainoa mitä tota no niin on nähnyt, niin tietysti Lord of the Ringsit kyllä. Leijona kuningas 2, Jylhäkallion ylpys, Muumilaakson uusia tarina, herran jestas, puhuttu suomeksi. Oliks nämä Muumilaakson tarinat jotain semmosia, että niinku, joo, niissä on alkuperäinen duppaus tai jotain muuta paskaa tai jotain semmos. Maalauta vittu, mikä tää tämmönen, batto, en mä tiedä. Mutta hei, sitten tässä on niinku aikuistenkin vilmeä, Bandits, Bruce Willis, kyllä. Makuunin vuokrapoistoista. Kyllä. Mitäs meillä sitten löytyy? Joulupukki ja noita rumpu. Nonni. Mitä rouva Siiri Sipinen ja Remes Ribkinttu? Mitä perkele? Vittu mitä settiä? Hirvetä paskaa. Satana. Leijona kuningas. Montako vitu leijona kuningasta täällä satanalla pussissa oikein on? Voi. Nyt kyllä pukki on antanut joku hirveen rangaistuksen mulaan. Tästä kuulemma se live action versio on. Se on saanut paljon haukkuja. Free Willy kyllä. Ne on saanut paljon haukkuja toi Mulan. Ja mä en todellakaan ole katsonut Disneyn animaation Mulania. En. Fuck no. Maa-aikojen alussa 6, oliko toi 4, Timon ja Bumba, Peikko keskuspuistos. Hohoi. No niin, mä taidan tietää mihin mä nää vien kyllä. Jumalan kautta juu, Peukalo Liiso ja Timon Bumba. Montako Timo ja Bumbaa tässä on? Ei oo paljon enää. Viidakkovekara Juuso, Egyptin prinssi, Muumin paskaa taas, Muumit, lasten musiikkiseikkailu. Sitten on viimeisenä vielä sitten, että tiedätte, on Pocahontas ja Hopeanuoli 3. Noniin, kiitoksia sinne Ylöjärvelle. Mahtava supersäkki potti kyllä oli tällä kertaa. Siinä oli hirveä läjä, että mä vien näitä sitten pikkuhiljaa sitten. Vien näitä sitten tota noin, niin muualle. En kyllä todellakaan. Minä en aio pitää näitä. Se on kyllä ihan saletti, mutta hei. On se mukavaa ihan sillä lailla, että ne saa pääsee niinku käyttöön sitten johonkin edes sitten vissiin, että ei tarvi sitten niinku, tiedätkö, niinku roskii heittää vallan, että niinku. Näin tässä kävi, mutta hei, tästä tuli ihan erilainen jakso mitä mä ajattelin. Mun piti puhua tota ihan toisista aiheista, mutta puhutaan huomenna sitten ihan toisista aiheista. En todellakaan suunnitellut ovikello yhtäkkiä soi. Ei mulla mitään tietoa ollut, että ovikello soi ja mulle tuodaan pussillinen filmejä, että siis tämmönen tota no niin seikkailu tällä kertaa sitten, että hei, huomenna tätä katsotaan lisää joulukalenteria. Nyt jos ovikello ei soi, mä nautan heti perään, niin jos ovikello uudestaan soi, niin mä pääsen puhumaan siitä, mitä tota no niin alun perin tuli tota noin, niin piti puhua. Mutta niinku hei, come on, joulu on tämmöstä yllätysten aikaa sitten, että näinkin voi tapahtua, että tota tosiaan on tota alkamassa nauhoittelee ja sitten yhtäkkiä ovikello soi ja sulle tulee pussillinen, jätesäkillinen lasten videoita sitten, että niinku hei, shit happens man, shit happens. The poster on the top always looks so fucking